Moro YouTube. Tosiaan, nyt mäkin päätin sitten perustaa oman YouTube-kanavan. Moni saattaa tuntea mut TikTokista, mutta tää YouTube on aina ollut ehkä enemmän se mun juttu. Ja tän kanavan perustaminen on ollut nyt vireillä jo jonkin aikaa. Nyt YouTubeen mä pystyn tehdä vähän erilaisia projekteja ja ehkä semmosia pidempiä videoita, jotka ei ihan tue TikTokin short-formattia. Mä en tiedä vielä yhtään kuinka aktiivinen tästä kanavasta tulee olemaan, mutta pääasiassa tänne tulisi ehkä jonkinnäköisiä kisavideoita. Muitakin videoideoita saa ehdotella tuohon alas kommentteihin. Mutta mikä on meidän tämän päivän plääni? Kuuleeko paikka kunnot, ei mikään siellä vai näin. No niin, nyt kun on syöty, niin mä voin näyttää mihin ollaan tänään menossa. Eli Arkkipalko DC, eli mun nykyisen seuran perus 501 viikkokisoihin tuolla Paraisilla. Nämä kisat on siitä kivoja, että nämä pelataan aina lohkoissa, joten siellä saa aina vähintään sen 3 peliä yleensä. Usein enemmänkin. Ja sen lisäksi vielä Paraisilla on oikein mukavaa porukkaa ja mun mielestä tämän Turun lähialueen parhaat heittotilat. Esitellään nyt nopeasti nämä tikatit tästä, mitä mä oon nyt viime aikoina käyttänyt. Ekana Mike the Decker G1 Missionilta 24 grammasina. Keskikokoiset number 2 Go-flexit ja sitten tommoset vähän lyhyemmät. Taitaa olla shotin jotkut terät. Sitten mun entiset tikat, mitä mä silloin tällöin vielä käytän, eli Damon Heta S4 Harrowsilta pitkät Go-flexit numero 2 jälleen. Ja tämmöset SLK-terät, mitkä mä itse asiassa mun TikTok-kanavalla unboxasin tossa vähän aika sitten. Mutta joo, suunnitelma Dedekkerellä mennä tänään. Yksi asia, minkä mä oon kokenut aika vaikeaksi tässä dartsia harrastaessa on syöminen, koska no ei ole niin diippiä, mutta siis mun perusruokarytmi nyt menee sillä, että niin kun illallisen mä syön siinä ehkä joskus 7-8 aikaa, joka dartsissa meinaa sitä, että mä oon just silloin arkisin yleensä viikkokisoissa. Esimerkkinä nytkin mä oon päiväruuan syönyt ja kello ei ole edes 5 vielä ja mä oon kohta lähdössä, niin ei oikein vielä niin kuin kokonainen ruoka maistu. Mutta sitten toisaalta tuo dartsissa menee niin myöhään, että kello on ehkä 10 tai vähän päälle, kun mä oon kotona. Niin sit joutuu vetämään vähän tämmöisillä välipaloilla. Mä vedän tässä vähän ennen lähtöä ja sitten käy vähän kaupan kautta vielä koukkaamassa. Mutta enough of that, nimittäin nyt on meikäläisen aika lähteä. Tosiaan Paraisille ei mikään kävelymatka oo, mutta onneksi darts-kansa on sen verran mukavaa porukkaa, että aina saadaan joku kimppakyydit järjestyä. Morjes. Shaggy pääsee vlogiin. Jep. Laittanut Shaggy. Sitten mennäänkin jo ensimmäisen pelin pariin. 4 peliä siis lohkossa pelataan yhteensä. Ensiksi heitetään tonne bullseyeihin ja katsotaan kumpi pääsee aloittamaan. Sen jälkeen best of 5 peliä. Game on!
Ihan hyvä eka peli. Hidas oli lähtö, mutta sitten loppuu tuommoinen 20 tikkanen passaa oikein hyvin meikäläiselle. 3-1 voitto. Sitten mentiinkin seuraavan pelin pariin. Tässä mun kamera-asettelu oli vähän huono, mutta eiköhän siitä saa selvä. And there's gotta be a reason that you're speaking to me. And there's gotta be a reason that you're looking at me. I wish it wasn't in my nature, but I've got needs. I wish I liked another flavor, but when you're cool, you know I can't resist. I knew it was a proper mission, but you stir my blood. I knew there's gotta be a mission, but I got needs. I knew you was a fucking mission, and grab my hand and pull me. I knew you was a fucking mission, and you never say please. I knew you was a fucking mission, but nothing left for free. I knew you was a mission. I knew that you were me. I knew you was a fucking mission, and you came on that to me. I knew you was a fucking mission, and I knew it gonna hurt me. Joo, nyt olisi 2 ekaa peliä pelattu. Ihan hyvää tuommoista 50 keskaria. Vähän huonoja legejä, mutta sitten on pelastanut, kun välissä on ollut 19 ja 20 tikkaset kummassakin peleissä, niin joo, hyvin tuntuu kulkevan, mutta vähän alaselkä kipua äsken. Vaikka se tulee kyllä jonkin verrankin silloin, kun mä oon heittänyt vähän enemmän. Mulla on ehkä vähän epäergonominen toi heittoasento ja alaselkä on vähän mutkalla. Mutta tästä on hyvä jatkaa ja mä oon aika varmasti jo puuleista jatkossa, niin se on aina kiva.
lohkot taputeltu ja nehän meni oikein onnistuneesti. 3 voittoa, 1 häviö, kaikki tommosia yli 50 keskareita ja toka sija lohkoista ja jatkopeleihin. Sitten olikin ekan jatkopelin aika ja no, tästä ei jää jälkipolville ihan hirveästi kerrottavaa. Mä annan teidän katsoa mitä tapahtuu. Se oli aika paska peli, mutta ei mitään. Kiitti kun katoit ja hei, muistakaa käydä kisoissa. Moi moi!